Voiko rehellinen yrittäjä tulla osalliseksi petollista myyntiketjua tietämättä? Kyllä voi, ja usein petostilanteissa näin onkin. Jollain tavalla petosyrittäjän on saatava tavarat markkinoille, ja parhaiten tämä onnistuu rehellisen yrittäjän kautta. Käytännössä rehellinen yrittäjä tulee siis ostaneeksi hyödykkeitä petostoimijalta ja myy niitä sitten eteenpäin omia jakelukanavia pitkin tukku- ja vähittäismarkkinoille. Mitä tämä sitten tarkoittaa rehelliselle yrittäjälle? No, jos oikein huonosti käy, niin Verohallinto voi katsoa, että yritys on toiminut huolimattomasti tai selkeän piittaamatta varoitussignaaleista. Tällöin on mahdollista, että yrittäjä menettää hyödykkeen hankinnasta tekemänsä arvonlisäveron ostovähennyksen, eli käytännössä tulee maksaneeksi myynnin veron vilpillisen myyjän puolesta. Suoran rahallisen menetyksen lisäksi asian selvittämiseen toki kuluu turhaa aikaa vaivaa, minkä voisi käyttää siihen yrityksen pyörittämiseen ja toiminnan kehittämiseen. Entäpä ne yrittäjän vastuut ja velvollisuudet? Tärkein toimintaperiaate, minkä voi antaa, on ehdottomasti se, että tunne asiakkaasi, tunne kauppakumppanisi. Samalla lailla, kun varmistat potentiaalisen kauppakumppanin maksukykyä, vakavaraisuutta, toimitusvarmuutta tai vaikka tavaran kuranttiutta, on hyvä uhrata muutama hetki aikaa viranomaisasioiden selvittämiselle. Hyvä paikka aloittaa on esimerkiksi kaupparekisterin YTJ-palvelu. Sieltä selviää potentiaalisen kauppakumppanin rekisteröintistatukset, rekisterien historiatiedot. Samalla voit selvittää sieltä kauppakumppanisi vastuuhenkilöt ja vastuuhenkilöiden muutokset. Verohallinnon Vero.fi-palvelussa puolestaan pääset selvittämään asiakkaasi verovelkastatuksen. Selvitysten jälkeen vielä jokin asia jää mietittämään, ota asia esiin suoraan kauppakumppanin kanssa. Arvioi mahdollisesti tilanne uudestaan. Harmaan talouden toimia voi olla vaikea tunnistaa. Jotta voit suojella paremmin liiketoimintaasi, tarjoamme sinulle muistilistan, jonka avulla voit arvioida liikekumppanisi luotettavuuden. Ja muista aina, terve harkinta kauppakumppanin toimintatavoissa saattaa paljastaa harmaan talouden. Onko kauppakumppanissasi myyntierässä tai sopimuksessa jotain epäilyttävää? Toimiiko kauppakumppanisi toimialalle tyypilliseen tapaan? Entäpä onko mielestäsi maksu- ja rahoitusjärjestelyt kunnossa? Ole kriittinen, jos sinulle tulee pyytämättä liian hyviä tarjouksia. Samoin epäilyttävää saattaa olla, että myyntierä, mikä sinulle tarjotaan, on liian suuri suhteessa toimijan kokoon tai liiketoimintahistoriaan. Samoin epäilyttävää on, jos yhtiö pysyy koko ajan samana, yhteyshenkilöt, vastuuhenkilöt vaihtuvat toistuvasti ja samalla hinta laskee olennaisesti. Liikekumppani on uusi, vasta perustettu tai rekisteröity yritys ilman taloudellista tai kaupallista historiaa. Yrityksellä tai sen edustajalla ei ole riittävää osaamista tuotteesta tai sen markkinoista. Samat yhteys- tai vastuuhenkilöt, mutta yhtiö, sen yhteystiedot tai pankkitili vaihtuvat jatkuvasti. Sama yhtiö, mutta yhteys- ja vastuuhenkilöt vaihtuvat ja samalla hinta laskee olennaisesti. Yritystä ei löydy arvonlisäverovelvollisten rekisteristä, vaikka liiketoiminta on laajaa. Myyjä saattaa edellyttää käteismaksua jopa suuremmassa kauppaerässä. Epäilyttävää on myös se, jos myyjä pyytää jakamaan kauppahinnan usealle eri pankkitilille, siirtämään sitä usein jopa ulkomaiselle pankkitilille, vaikka kyseessä on kotimainen liiketoiminta. Suhtaudu kriittisesti myös siihen, että myyjä pyytää osoittamaan maksun kolmannelle osapuolelle. Mieti aina, mikä on toimialan tyypillinen maksu- ja rahoitusjärjestely, onko se yleisesti hyväksyttävä, toimiiko myyjä, kuten toimialalla toimitaan. Mitä yrittäjän sitten pitäisi tehdä, jos alkaa hälytyskellot soimaan? Yrittäjän tulee olla terveen kriittinen, pidättäytyykö hän liikesuhteesta kokonaan. Hän voi olla myös Verohallintoon yhteydessä meidän sivuilla olevan vihjetietolomakkeen avulla.